Joo, tänään on 24. päivä 11.1992 ja vieressä istuu Pentti Lasanen. Kerro ensin nämä obligatoriset tiedot, iät, syntymäpaikat, ajat ja semmoiset. Syntynyt Kotkassa 17.9.36. Kävin oikeastaan vaan syntymässä siellä. Asuttiin Viipurissa ja sieltä jouduttiin evakkoon, kun mä olin 3,5-vuotias, ja melko pian sen jälkeen joudun Ruotsiin sotaa pakoon. Olin sieltä Ruotsista poissa vuoden ja jälleen takaisin. Ja tämähän tietysti vaikutti suuresti mun mahdollisuuksiin kuulla jazzmusiikkia ja varmaan vaikutti hyvinkin pitkälle myöskin mun mahdollisuuksiin ryhtyä soittajaksi. Palasin Suomeen täysin suomen kielen taidon puutteessa. Kymmenvuotiaana Loviisaan, jossa siihen aikaan oli 70% ruotsinkielisiä, joten mä oon edelleenkin ruotsinkielinen pääkieleltäni. Ja kun lähdetään siitä, että mitä oli aloittamisen syyt, niin mä luulen, että se oli aivan semmoinen spontaani reaktio tietämättä oikeastaan mistään mitään. Mä muistan aivan ensimmäinen jazz-kokemukseni Ruotsissa 6-vuotiaana oli sitä, että radiosta tuli High Society Bob Crosbyn bändin. Mm-hmm. Ja mä ihastun niin suunnattomasti siihen klarinettisooloon siihen tietämättä sen kummemmin millä se soitettiin. Ja sitä ennen mä olin jo huomannut, että voi kompata veitsilaatikkoon, kun kuivattaa tiskin. Ja se on jäänyt elävästi mieleen, koska mä sain turpiini siitä siksi, että mä kuivatin pienet lautaset alle ja isot päälle juuri tämän innostuksen vallassa. Tosin mun ammatin valinta oli jo niin kuin astunut jo kuvioihin ansiomielessä jo 3-vuotiaana, kun mä karkasin kotoa Viipurista, niin ne löysi mua aina maitokaupasta, kun mä olin havainnut siellä, että siellä sai karkkia kuin laulu. Eli tämä oli se 5,5 iski läpi jo siinä. Koska juuri nimenomaan oli mahdollisuus Ruotsissa kuulla jo kehittyneempää rytmitystä ja angloamerikkalaista rytmitystä, mikä kenties täällä oli vähän enemmän saksalaispohjalla sodan aikana, niin mä olen ollut hyvin iloinen siitä, että oli mahdollisuus siellä saada jonkunnäköinen semmoinen aivokallon pohjaa jotain. Ja täällä sitten oli siihen aikaan melko vähäiset eväät. Täällä oli se 5 tapahtuma tiistain jatsista beboppiin, josta sitten ammennettiin mitä voittiin. Grammaria ei ollut mahdollisuus ostaa siellä kotioloissa, eikä sitä perin monella ollut silloin sanotaan 49 semmoista, vaan se oli enemmän satunnaisvaraisesti, kun siellä sai jotain niin kuin kuunneltua. Toisaalta mä uskon, että juuri tämä jatsin, niin kuin mä näen jatsissa, ei ole kuin 2 ominaispiirrettä, jota ei löydy muualta. Toinen on 3-muunteinen jako, jossa on synkooppeja. Ja sitten toinen on bluesasteikko. Kaikki muu löytyy ihan muualta. Olen ihan samaa mieltä. Sitten tämä varsinainen jatsoitton aloitus niin oli enemmän semmoista, sanoisin kuin vahinkoa, koska mä joudun esiintymään sitten, kun klarinettiin sain hankittua, mun tätini osti sen, mä olin soittanut nokkahullua 7-vuotiaasta asti, oli sitä, että yhden tutun hanuristityttön kanssa soitettiin merimiesvalssia ja se soitti niitä sointuja väärin, jotenka siinä oli kehitty semmoinen nopea vaistovarainen, heti kun kuuli soinnun, piti soittaa luritus sen mukaan, kuin mitä hän soitti. Jaha. Josta oli suunnattomasti hyötyä sitten, kun jazz-puolelle menee, että opetteli kuuntelemaan soinnun sitten löysi ääniä. Ja koti nyt ei ollut siinä mielessä mitenkään jazz-vaikutteille niin kuin positiivinen, ei sitä nyt paljon kiellyttykään, mutta kun asui 2 huonetta ja keittiö, niin kyllä ne välillä siihen harjoitteluun aika paljon niin kuin
tuskastuikin, joo, koska innostuksen vallassa, niin sitten kun putki aukesi, niin se oli 5 tuntia päivässä, joo, koko ajan. Joo. Ja paljon soitettiin semmoista, mitä jo osas, mutta kyllä siinä onneksi aika varhain astui kuvaan semmoiset kuin Artie Schoenegger, Benny Goodmanin klarinettikoulut, mutta levyjä edelleenkään ei juuri ollut. Ja nyt puhutaan vuodesta? Silloin oltiin vuodessa suunnilleen 51, joo, sama vuosi, jolloin mulla oli ensimmäinen jatskeikka, joka oikeastaan alkoi aika hassusti siinä syystä, että mä olin vajaa 15 siinä kesän ja Harri Aaltosen bändi tuli Loviisaan. Ja mä olin soittanut torvisoittokunnasta, saanut sieltä klarinetin lainaksi, ei ollut omaa instrumenttia vielä. Ja mä kuuntelin, että toi kuulostaa niin hauskalta. Silloin Asko Mäki oli, joo, hanurissa ja tämä Söderbergin Aaro soitti bassoa siinä, joo, vielä. Joo. Ja mä kyselin sitten, että jos mä pääsisin soittamaan mukaan, en mä nyt tuntenut paljonkaan näistä kappaleista, mitä he soittivat. Ja juoksin sitten kilometrin päähän hakemaan sen klarinetin ja pääsin takaisin. Ja nyt mä soitin parikymmentä minuuttia ja kuuntelin tarkkaan, mitä muut soitti ja lurittelin niin kuin näissä merimiesvalseissa oli ollut tapana. Joo, niin. Jonka ansiosta mut kiinnitettiin sitten soittamaan Aaton samaisen bändin kanssa. Siellä oli myöskin trumpetisti Hämeen Anttila. Joo. Risto oli muuten näissä jameissa mukana. Siellä. Just se. On hyvä bändi. Sitten mentiin sinne junalla Keravalle ja soitettiin se keikka ja yövyttiin matkakorissa siellä. Joo. Koko illan soitettiin mulle tuntemattomia kappaleita, jossa mä sitten samaan malliin liruttelin kuin mitä oli näissä merimiesvalseissa. Mutta tietysti olihan siinä jonkunnäköinen fraseeraus ja jatsinomaisuus tarttunut vuosien varrella, että se valinta oli ilmeisesti jo tapahtunut päässä, että kun kuulin sen rytmin, niin oli jonkunnäköinen mielikuva, millaista se piti olla. Ja sointutaju oli kyllä varmasti kehittynyt siinä. Merimiesvalssien osastolle. Suosittelen sitä paitsi niin kuin Wienervalssit kaikille, jotka haluaa, joo, opiskella näitä sointusysteemiä. Joo, ja sävelajivaihdoksia. Kyllä, nimenomaan ja kaikki tämä. Kuule, saanko mä kysyä tässä kohtaa, kun mulla on semmoinen teoria, että suomalaisuus sinänsä ei ole este jazzmusiikille eikä edes saksalaisuus, niin, vaan että se on se ympäristö, missä sä, se kulttuuri, missä sä elät, niin sait sä niin kuin Ruotsissa ollessa lapsena tämmöisiä, siihen aikaan Ruotsissa soitettiin hirveän paljon swingiä, niin huomattavasti enemmän kuin Suomessa, niin sait sä nämä vaikutteet jo sitten niin kuin omaksi, että joko silloin valikoitui tämän musiikkilajin? No luulisin näin, koska just niin kuin tämä tapahtuma, mä olin siellä 3,5-4-vuotiaasta ja jos mä muistan, että se oli 6-vuotiaana, koska mä en ollut aloittanut koulua silloin vielä, kun tämä Bob Crosby vaihe. Niin. Ja siellä ei voinut välttää, koska kaikissa viihdeohjelmissa ja kaikissa tämmöisistä, niin soitettiin hyvin paljon jatsia ja jats-vaikutteista musiikkia. Ja se valinta oli enemmän nimenomaan sen jats-vaikutteeseen swing-musiikkiin päin, joo, kuin esimerkiksi kabaret-puolen aivan, kappaleita. Joo. Ja onhan se täytynyt vaikuttaa. Joo, se nimittäin mä uskon siihen, että se on kulttuuri eikä rotukysymys. Niin mä uskon myöskin, mutta koska jazzmusiikissa sointutaju ja rytmitaju yhdistyy samoin kuin melodinen taju, niin ne kolme tekijää, jotka nyt ylipäänsä muodostaa sen lahjakkuuden, niin jazzmusiikissa kuitenkin on se vaikea kriteeri, että täytyy olla se suht tasapainossa nämä kaikki, joo, tekijät, kyllä, joo, jolloin päästään loppujen lopuksi siihen, että tämä soittaja täytyy lahjakkuustasolta olla verrattavissa konsertoiviin klassisen puolen ihmisiin, joo, ja kapellimestarikoulutuksessa menestyviin ihmisiin. Eli nämä täytyy olla paketissa aika tiukka. Kyllä, joo. Joka kulttuurissa on sitten on taas huonoja ja hyviä. Kyllä, mutta jos, että jos lähdetään niin kuin hakemaan suunnilleen, missä se rima kulkee niin, että se muistuttaa sitä, mitä ollaan tekemässä. Joo, aivan.
No joo, sitten tuota, mitä, missä me nyt ollaankaan, niin sä oot jo kertonut tosta, että oliko sulla opettajia? Opettajia mulla ei oikeastaan koskaan ole ollut varsinaisessa mielessä. Ainoa mitä mulla on, niin mulla on Sibelius-akatemian ensimmäinen kurssi huilussa. Jaha. Eli se on ainoa paperitutkinto, mitä mulla on ollut, koska siihen aikaan niin, se oli aika paljon kaikki kiinni siitä, että oli oma-aloitteisuutta. Ja mulla se oli sikäli vielä tuuria, että silloin ei ollut muuta kuin torvisoittokunnan kapellimestarin poika, joka soitti klarinettiin, mutta hän oli onneksi kiinnostunut myöskin rytmimusiikista, että mulla oli jonkunnäköinen juttukaveri, vaikka hän nyt ei niin jatsia soittanutkaan, ja hän kuitenkaan ei opettanut siinä mielessä, mutta kuuntelemalla ja taas kuuntelemalla, ja sitä mitä nyt sai kuunnella, kävi naapureissa kuuntelemassa Joo. levyä ja tämmöistä, niin muotoutui jonkunnäköinen kuva siitä, minkälainen ääni pitäisi olla, mikä oli hirveän hyvä asia, että sitä ei ollut kukaan kertomassa, millainen se ääni pitää niin, olla. Niin, joo. Vaan että se mielikuva syntyi itsestään ja se haku tapahtui sitten sillä, että mitä olin kuullut, että pyrki johonkin tiettyyn. Siitä oli määrätytlaiset sellaiset ongelmatkin, jota sivutti siksi, että oli niin tyhmä, että ei osannut noudattaa mitään sääntöjä. Esimerkiksi kun olin hakenut klarinettiäänen, joka oli siinä Stan Hasselgård, Uwe Lind, Putte Wickman-linjalla, niin jotka kaikki oli kuitenkin semmoista enemmän, mitä mä sanoisin, korvakuulosoittajien niin, lähtisin. Ehkä Goodmania lukuun ottamatta, jonka äänen mä en ole koskaan ollutkaan myöhemmässä vaiheessa tyytyväinen. Alun perin, 20-30-36 vielä oli okei. Okay. Sen jälkeen sekoili siihen näissä Mozartin hommissa. Niin sitten kun mä sain semmoisen äänen, mitä mun mielestä oli, mitä mä hain, niin huomasin yhteissoitossa, että mä oon ihan matala suhteessa muihin. Niin, kun ei mulla ollut mitään kunnioitusta siitä instrumenttia kohtaan, katselin, että ainoa pätkä, missä ei ole reikiä, niin on tuo päärynä tuossa. Niin mä vein sitten naapurin sedalle, jolla oli pitkä sorvi olohuoneessa, ja sanoin, että 3 milliä pois. Niin, niin. Ja se oli just semmoinen sopiva. 3,5 oli se oikea sitten, jolloin mä sain säilytettyä sen äänen, mitä mä halusin. Sillä ansat silloin, minkä sä olet omaksunut. Sitten tuli taas vastaavasti sellaisia viritysongelmia, nimittäin 3 milliä lähimpiin reikkiin on suhteellisesti hiton paljon enemmän kuin siihen viimeiseen reikään. Eli se olisi täytynyt porata uudestaan koko juttu. Mutta jatsomainen puhallustapaa kaikki näille glissandoja ja näiden slurrien kanssa, niin vaati kuitenkin semmoista hallintaa, että se toimii enemmän semmoisena vihellyspillitapaisena, että se korjaantuu automaattisesti kielellä. Kurjositettynä mainittakoon, että vasta nyt viime vuonna löysin klarinetin, joka on tehty mun soittotavalle. Oho. Ja 5 vuotta sitten suuttimen, joka on tehty mun soittotavalle. Eli pohjautuu... Siis tarkoitat sitä, jossa on kieli, sitä osaa eikä päärynää. Ja se päärynä on suht oikein kokoinen, kun se klarinetti on mitoitettu uudestaan. Ahaa. Se pohjautuu nimittäin semmoisen asiaan, joka harvemmin tulee esille, on se, että on faktillisesti Artie Shawn ja Benny Goodmanin ero on se, että Benny Goodman lähestyy ääntä ja soittotapaa klassiselta puolelta, klarinettimaisesti. Artie Shaw oli lead saksofonisti ennen kuin hän rupesi soittamaan klarinettia ja ryhtyi soittamaan sitä niin kuin hänellä olisi ollut saksofoni, ja se näkee kuvista myöskin, että hän nostaa sen klarinettin niin, että se kulma on sama kuin saksofonin suunnilleen kulma, aivan, jolloin ääni myöskin syntyy samoin perustein. Ja nyt kun mä oon sitten tutustunut kautta Antti Sarpilan, jonka silloin vanha instrumentti, joka on tehty 38, joka on sitä mallia, mitä Artie Shaw soitti. Plus sitten se suutin vanha Moskovich, joka sitä New Yorkissa hinkkasi myöskin Artie Shawlle. Niin
siellä on nimenomaan hirveän paljon saksofonimaisia piirteitä. Hassuinta, että Antti, joka on Benny Goodman-fan, soittaa Artie Shaw-varusteilla nykyisin. No ehkä se on hyvä parannus. On, on. Parannus tuota kokonaisuuteen. Että. Kyllä. Joo. Mistä sä ensimmäisen instrumentin muuten hankit? Se oli mun täti, joka osti sen, ja se oli niin risa, että siinä niinku toinen pää ei oikein toiminut, mutta me mentiin silti keikalle soittamaan. Meillä oli 3 kappaletta ja soitettiin 1,5 tuntia tanssia niillä 3 kappaleella. Just niin. Elikkä se kuvaa myöskin semmoista, että semmoinen määrättylainen tietämättömyys ja uhkarohkeus, niin kyllä se siitä läpi menee sitten. Niin, joo. Sustahan on semmoinen legenda, että että sä teitte Raimo Henrikssonin ja kuka siellä oli vielä toi, mikä meni Tampereelle se kitaristi, Jokke Huttusen kanssa, niin dunnasitte sointuteorioita. Oikeastaan se oli kyllä Henriksson ja minä vaan, koska Jokke toteutti sitten ne jutut, mitä se oli sillä tavalla, joo. Se on aika järkyttävä asia sinänsä jälkikäteen katsastettuna. Mä aloitin siksi, että mun lähtökohtahan oli just se täysin omasta takaa yrittää selvittää asiat ihan pakeostakin, koska ei siellä ollut saatavana Loviisassa mitään tietoa. Ja tuli analysoitu erilaisia asioita ja pohdittu, ja sitten onneksi Henrikssonin Raimo tuli sinne, koska se on hirveän vaikea edetä ilman, että on joko opponentti tai joku, joka niin kuin voi johtaa eteenpäin. Ja nyt kun havaitsee myöhemmin, niin me käsiteltiin silloin 50-luvun, 54 kenties, 55 asioita, jotka, ja todella oli knoppikysymyksiä Amerikassakin, mutta muistaa täytyy, että eihän kukaan ei siellä yhtä vähän kuin me keksitty mitään sointuja, keksittiin vaan se, miten nämä liittyy toisiinsa. Mitä siellä pikemminkin, mä huomasin sen, että mulla oli levyltä kaivettu hirveästi materiaalia ja analysoin, enkä löytänyt ratkaisua, miten tämä on tehty, kaikki nämä hienot äänet, mutta sitten kääntäen, mitä siellä ei ole, niin löytyi ratkaisut. Mitä sä sillä tarkoitat? Mä tarkoitan sillä, että oleellista, kun tarkkailee sointuja, on, että on kahden tyyppistä tarkkailulähtökohtaa. Joko sointu sinänsä ilman yhteyttä muihin sointuin, eli soivana tapahtumana, yhtenä sointuna, ja sointu yhteydessä muihin sointuihin. Ja jos lähdetään katsastamaan sointu erikseen, niin se on itse asiassa hyvin yksinkertainen asia, mutta kesti vuosikymmen ennen kuin mä sain sen niin kuin ratkaistu. Niin, että voi välittää sen tiedon jollekin muulla, on se, että kaikki rakenne ylös ja alaspäin on symmetristä. Jos meillä on C-duri sointu, missä on maiseiska, niin seuraava sointu, jos puhutaan tämän saman soinnun rakenteesta ylöspäin, on koko sävelaskel ylempää, eli D-duri sinne ylös. 3 alinta säveltä nostetaan koko sävelaskel. Mutta samanaikaisesti voidaan myöskin katsoa, että se on osa tämmöistä jatkumoa, eli voidaan päätellä, mitkä äänet on alapuolella. Se on sama kuin B-maari. Tässä tulee mielenkiintoinen asia. Kuinka pitkälle voimme jatkaa niin, että funktio säilyy? Jos meillä on C-maari tässä ja B-maari. Me voimme jatkaa niin pitkälle niin kauan, kun siellä yläpuolella löytyy jatkumossa sama sävel. Eli kun me mennään alas A-han, niin se A löytyy siellä ylhäällä, mutta F ei enää löydy, koska ei se on löydy, fis. Aivan. Mutta sillä on merkitystä tällä ajattelulla esimerkiksi small 7. Se on tuota noin. Sen voi, tai small mai 7, koska sen voi jatkaa 2 astetta alas. C-moll A. C-moll mai 7 alas ja sointu A-moll 7, meillä olisi 5. Voidaan mennä F-7 asti. Koska F löytyy myöskin siellä ylhäällä. Sitten löytyy ylhäältä. Ja tämä on semmoinen. Tämä on jännä, joo. Ja perustavaa laatua. Se, mikä on oleellisin koko tässä hommassa, mikä mä kehitin sitten käytännön teoriaksi, on, että se duurisointu ei siedä kvarttia mukana.
juuri, se pohjautuu tähän samaan, mistä mä sanoin äsken. Eli jos sulla on C-duuri sointu, niin siellä ei saa olla F. Joo. Tai sitten voidaan sanoa näin. Mä en tiedä, lähteekö se tästä vai lähteekö se seuraavasta, että kun jatkat nelisointuun, niin siinä täytyy olla jompikumpi seiska, maiseiska tai pieni seiska. Aivan. Koska se on sama asia. Jos me lähdetään tarkkailemaan C-seiskaa, niin siinä on tritonus EB. Mm. Siihen löytyy sijassointu, joka on miinus vitosesta. Aivan. Ja joka on GES. Ja GES-seiskan kvartti on sama kuin H. Joo. Eli se on tavallaan sääntö, jonka voit kääntää puoli niin kuin kierrosta ympäri. Ja tämä on koko soivan soinnun keskeisin asia. Tätä yhdistelmää täytyy noudattaa. Ja siinä kun rikot, niin korva sanoo heti, että nyt meni jotain puihin. Tässä on, tämän voisi niin kuin Taalliselle Pulliaiselle sanoa niin, että jos sä C-duuri soinnussa käytät F-ää niin, ja C-tä, niin sä olet johtamassa sitä dominanttiin. Niin, tai se voi... Tai leposointuun. Joo. Leposointuun, siis F-duuriin, koska C ja F on niin kuin kiinni, että et sä olet no, viemässä sitä niin kuin väärille urille. No sen voi sanoa myöskin näin, että heti kun sä laitat F-ään, niin se on voimakkain ristiriita kontra tätä C-duuri. Eli se edustaa sitä, että siinä kohtaa on joko pidätys, voimakkain pidätys, mitä on C-duurin kohtaan, tai että on F-duurisointu tai G7, joka taas vie takaisin. Eli se koko soinnuttamisen perusperiaate on se F. Joo. Sä voit laittaa nimittäin F:n tilalle vaikka As-kutosen tai G-mai, mikä tahansa sointu, missä sisältää F:n. Joo. Niin se on se sama antagonismi siihen, joka purkaa takaisin. Joo, tämä on. No, sanottuna näin, se on hyvin yksinkertaista, mutta haepa kirja, missä se lukee. Joo, en tunne. Mulla on hyllymetriä mitään kirjaa. Minusta nimenomaan, että ei ole haettu tämmöisiä käytännön, miten tulee toimia, on minusta anteeksi antamatonta ja se pohjautuu hyvin pitkälle arvovaltakysymyksiin, jossa niin kuin halutaan ilmaista tätä, että voitte kyllä harrastaa tätä, mutta mehän ollaan ne viisaat, jotka tiedämme tämän, että sumutetaan niin paljon kuin mahdollista. Aivan. Kyllä tässä niin kuin tehdään sillä tavalla, että siellä täytyy pikkusen käydä B:ssä ennen kuin sä voit ottaa, siis niin kuin B:n kautta sä pääset F:ään. Livahtamalla, eli ikään kuin ajatella se C7 ja siitä F. No onhan niin kuin perussoinnutut CF ja G7 niin, ilman sitä ajatusta, mutta sitten nämä muut keinot, millä voidaan rikastuttaa, on yksi tietysti on niin sanottu hetkinen, mitä se onkaan, muunne sävelet, mikä on aivan hämärä juttu, mutta jos mä sanon näin, että sulla on kaksi sointua ja taivutat ensimmäistä kohti toista sointuu niissä kohdissa, kun se on mahdollista. F-duuri voit taivuttaa F-mollin kautta C-duuriin. Joo. Ja tämä on toinen asia, jossa nimenomaan pyritään siihen, että se olisi konkreettista, että se olisi käyttökelpoista, että voisi jo lähteä töihin näillä koska lopputulos määräytyy sen mukaan, mitä sun päässä soi, eikä teorian mukaan. Eikä teorian mukaan. Mutta täytyy auttaa sitä musikanttisuutta sillä, että ei kolua ensin kaikki nuoret. Niin, joo. Kun tietää. Tee keikalla sitä. Okay. Joo. No mikä oli sun ensimmäinen jatskeikassa, taisit mainitakin. Joo, se oli se, minkälainen vastaanotto siellä oli? No se oli tavallinen tanssikeikka, mutta siihen aikaan hän pakko syötettiin jatsia alusta loppuun. Kun ne oikein pyysi, niin sai joku valssin tai jotain tällaista muuta. Armopala. Pikkuinen sivujuone tässä Hämeenanttilan kanssa mentiin seuraavana päivänä, tällä juhannuspäivänä. Hän asui siinä Hämiksen talossa ja jammattiin siellä niin kuului kauhean rytinä. Hämeenanttilahan oli erikoistunut korkeisiin ääniin. Joo, on edelleen. Jolloin sieltä kuuluu rytinä ja sanotaan, älä välitä, se on se pääministeri Kekkonen, kun on ollut dokaamassa vai? Ihan hyvä. Ai että tämä olisi pitänyt tietää silloin, kun mä kirjoitin tätä kirjaa. Mun piti sun kanssa tulla juttelemaan, mutta se jäi sitten. Ja tässähän olisi ollut loistava anekdootti sinne.
Okei, sitten kerros vähän siitä vaiheesta, kun te olitte nyt saanut sitten siellä Loisassa nämä ja Hassi kävi teitä kuuntelemassa ja siis Hans Westerberg, niin siitähän alkoi sitten jonkinlainen uusi vaihe. No siitä alkoi uusi vaihe, jossa on kuitenkin mainittava määrättylainen pohjostus. Tietysti kunnioitus helsinkiläisiä kohtaan oli armottoman suuri, koska ei tiennyt mistään mitään ja oli hyvin vähän mahdollisuutta soittaa samaa ajattelevien kanssa, kun vähitellen selvisi, mikä nyt oli se idea ja jatsi. Että se ydinjoukko oli juuri mainittu Henrikssonin Raimu ja Huttusin joukko, mutta jotta siellä olisi ollut mahdollisuutta tehdä mitään sovitus ja muita tuommoisia kokeiluja, oli välttämätöntä saada muita puhaltajia nyt orvisoittokunnasta, joten mä otin omasta luokkakavereistani ja pakotin niitä opettelemaan torvea. Ja jotenkin me saatiin kasaan puolestoista vuodessa trumpetisti mun ohella, mä soitin alttoa, niin, ja myöskin tenoristi ja baritoni, saksofonisti ja basunisti. Komppia meillä ei ollut. Muistatko nimiä? Joo, sillä oli Friskin Stigu basunassa ja Anderssonin Krissi, joka myöhemmin oli kolmas puhaltaja ensimmäisessä kokoonpanossa Ronnie Crankilla, missä oli kolme puhaltajaa. Soitti silloin baritonisaksofoni ja Biströmin poika soitti trumpettia ja lopetti kai sitten. Muistatko Biströmin etunimen? Sitä en muista enää. Hän lopetti aika varhaisessa vaiheessa ja sitten yksi onneton luokkatoveri, joka joutui. Meillä oli ensin joku, joka soitti jonkun aikaa, mutta sitten kun keikka lähestyi, niin tämä jätkä hyppäsi pois. Ja sitten yksi toinen onneton, jonka nimen mä en muista nyt, niin pakotettiin viikossa opettelemaan soittamaan 5 biisiä tenorisaksofonilla, kun hän oli niin tanakasti istunut kuuntelemassa. Joo. Ja kundi oppi sen, ja koska ilmeisesti siinä vaikutti nimenomaan, että hänellä oli mielikuva, miltä pitää kuulostaa ja kaikki tämä. Ja tämä oli erittäin merkittävä asia, että sain kokeiltua näinkin suurella ryhmällä. Ja kun lähdettiin siitä, että mä opettiin niitä suoraan käsi kädessä, että näin, ja niin siitä juons sitten alkuunsa sen, että välttävästi pärjään trumpetilla ja jonkun verran basunalla, josta on ollut hirveän paljon hyötyä sekä kirjoittaessa että ihan omaksi kilokseni. Ja keikoilla, sehän on hirveän hyvä tyylikäs trumpetin soittaja. Jolloin se niin kuin, mitä mä vähitellen olen tajunnut sitten, on opetustyössä huomauttaa, että soitto ei tapahdu nuoteista, soitto ei tapahdu jonkun muun yhden ihmisen opetuksen alla, vaan ensin täytyy hankkia mielikuva siitä, miltä tämä instrumentti pitää kuulostaa. Se ei ole aivan niin kuin itsestään selvää, koska hyvin paljon opetustahan on niin, että tässä on instrumentti ja saman opettajan kanssa sitten jyystetään vuostolkulla, jolloin siitä 3 kuukauden sisällä tulee opettajan klooni tästä ihmisestä, koska se on ainoa äänimalli. Vaan se pitäisi tapahtua niin, että annetaan äänitteitä, jossa tällä lailla tämmöinen instrumentti voi soida. Oppilas muodostaa omaehtoisen valinnan siitä, jonka jälkeen hänellä on sisäänrakennettu referenssi, kun hän hakee ääntä. Nimittäin se, että tekisi sen, että kattelisi aina opettaja, että teinkö mä nyt oikein, ei tuota tulosta. Mutta se ei ole itsestään selvää, kun lähdetään esimerkiksi konservatoritasolla tällä. Se on selvä, kun puhutaan esimerkiksi viulunsoitosta. Mutta näissä muissa puhaltimissa se ei ole ilmeisesti ollut selvää, että monet tämmöiset asiat on joutunut omakohtaisesti pohtimaan ja sitten sitä kautta välittämään ja huomannut, että ne useimmiten toimii paljon nopeammin ja antaa paljon niin kuin terveemmän lähtökohdan näille ihmisille, joita joutuu tavalla tai toisella opastamaan. Tässä on, mä puutun sen verran tähän, että mun mielestäni meillä on kriitikot on syyllistynyt siihen, että ne on nostanut
jalustalle soittajia, joista ne voivat sanoa tavallaan itseään korostaen, tuntien jonkun Hawkinsin tyylin tai jonkun tämmöisen, että hänen Hawkins-tyylinsä sopeutuu sillä ja sillä tavalla. Eli ne on niin kuin käyttänyt tätä matkimisideologiaa jonkinlaisena niin kuin asian hyvänä puolena. Ja nyt kun sä sanot näin, niin sehän on tietysti niin, että persoonallisuuksia kasvaa vaan sillä tavalla, että lähtee niin kuin katsomaan, mikä minusta lähtee luontevimmin. Ja kun sitä kasvattaa, niin silloinhan syntyy persoonallista musiikkia. Mutta aika pitkällä meillä kyllä mentiin. Hetkinen, mä katson vielä tuosta. Aika pitkällä meillä mentiin jopa niin, että mä oon suututtanut ihmisiä sanomalla, että siisti ruotsalainen swing pilas suomalaisen tämmöisen robustin jatskulttuurin alun 50-luvulla sillä, että kaikkien katseet kääntyisi, että noin pitää soittaa, noin pitää pukeutua, noin pitää fraseerata, noin tyylikkäästi täytyy asia hoitaa. Ja kun sillä ei ole itse asiassa mitään tekemistä tämän musiikin perusluonteen. No, se on totta, koska kaikkihan tuli tänne Ruotsin kautta, etenkin musiikki. Tänään se tulee Ruotsin yli. Niin, ja se on Ruotsi jää paitsi on tänään. Se on huima ero, ja se vaati todellakin semmoista rautaista itsetuntoa, ainakin musiikin mielessä, se, että piti jonkun määrätyn idean, miten halusi. Totta kai se muodostuu myöskin sitä, että mistä saa aplodia. Mutta joka tapauksessa se, että koko instrumenttihallinta ja kaikki tämmöinen täytyy lähteä siitä, että on ensin jotain, mitä haluaa sanoa. Aivan, joo. Musiikista ensin ja sitten sen hakee. Ja muuten se on kammottava kuunnellakin semmoista, jossa kuulee, että toisella olisi ideoita, mutta se ei ole opetellut sitä instrumenttia niin, että sitten ei tule edes puolet tulossa. Aivan, joo. Puhumattakaan sitä, että mulla on vaikea käsitellä, että ihminen, joka on varustettu niillä eväillä, mitä jazzmuusikolla on, niin kyllä hänellä on myöskin sävelkorkeustaju. Mutta siinä sitten joko on päässyt ryöstäytymään se, että on niin vankka näkemys jostain tietystä idolista, ei minkä tyyppinen ääni se pitää olla, että viis veisaa sitten muista asioista. Joo. Esimerkiksi just Parker kautena, niin useimmat soitti sietämättömän falskisti, koska ne teki kaikkensa, että ne saisi aikaiseksi sen äänen, ja unohtaen sen kuitenkin, mitä monet tänä päivänäkin idoleista unohtaa, jokaisella hyvällä soittajalla on taatusti perinteistä osaamista. Niin, joo. Että jos Parker olisi viety swing-jameihin ja annettu sille riittävästi rahaa ja riittävästi giniä, niin se olisi soittanut ihan täydet swing. Sitähän swing se oli tehnyt. Niin, alun perin. Totta kai hän Mutta se on unohdettu kyllä, että on tosiaan varmasti semmoinen käsitys, että hän tuli niin kuin kellarista täysin oppineena piivopparina. No mutta yksi asia, mä en tiedä, kiinnitytkö huomioon siihen, että Coltrane sanoi jossain tunnetussa jazz-lehdessä, että Earl Bostiksen vasta oli saksofonisti, että hän soitti 4 vuotta sen sektiossa ja se ei ole niin hyvän saksofonistin kanssa koskaan soittanut. Niin. Täällä pidettiin ihan semmoisena saastana. Tänne tuotiin vaan sen niitä iskelmää. Mutta vaikka siis nimeltään nyt tullaan siihenkin pointsiin, että mitä esimerkiksi mä mielän jatsilla sitä tapaa, miten sä lähestyt mitä tahansa asiaa, että miltä se kuulostaa, aivan, se aivan syke. Ja sitten siihen liittyen sitten, että määrättylainen pietitti sitä kappaletta kohtaan, että jos se nyt on yksinkertainen iskelmä, okei, niin kuviot ehkä määräytyy sen mukaan. Sitten voidaan tietysti sanoa, että mitä se menee tuommoista soittamaan, mutta jokainen tarvitsee leipää. Mutta yksi äärimmäinen tapaus mielestäni on se, kun Jan Johanssonin levyllä
näitä vanhoja kansanlauluja ja muuta, niin hänellä on aina alkuun laitettu se materiaali, me Herranai Hagen Tammisaaresta, sitten joku trallari, joka oli 52 äänitetty siellä Värmlannin Vetsissä. Joo. Kun niillä ei ollut viulistia, niin joku trallalalalala, ja siellä oli semmoinen 82-vuotias vanha äijä, joka svengaa mielettömästi, kun ne rupeaa niinku soittamaan sen saman teeman. Eli se kolmimuunteisuus on ollut Ruotsissa aina olemassa, mikä täällä ei välttämättä esimerkiksi kuuntele normaali jenkkaa. Jos ruotsalainen soittaa vesivehmän jenkkaa, niin se on... Niiden, ne hakee itsestään sen puolen niin kuin ihan ensimmäisestä, taikka se haetutetaan. Joo, mutta, uudet kundit on jo aika paljon pidemmällä tässä. No, mutta sitten on semmoisia asioita, just kun tämä trio Töyket, niin. Josta sä saat pitkään hakea ennen kuin se on kolmimuutteista. Kuitenkin se on jatsi, kieltämättä jatsi, erittäin taitava ja hyvä, mutta se on lähtenyt tyystin toiselle linjalle. Joo, no tietysti, mutta siinä onkin kysymys sitten persoonallisuudesta, joka on plaseerannut itsensä heti alun alkaen johonkin kategoriaan, jota ei ole Suomessa määritelty vielä. Joo. Niin, että mä en tiedä, oletko sä koskaan soittanut tuon Iiron kanssa mitään muuta kuin hänen... Ei se soita muuta. Niin, no kyllä se soittaakin. Joo, mutta kyllä se on aika rajoitettu, mitä se osaa. Mä joudun kerran semmoisen tilanteeseen, se oli pakkotilanne vaan. Niin, sehän hänet oli tilattu väärään paikkaan, Veneskosken väniin. Ai. Ei löytynyt paljon kappaleita ollenkaan. Niin, no joo, se tietysti, että repertuaari on pieni. Joo, mutta ei, se onkin se hassu juttu, jossa niinku, me mielletään, että määrätty semmoinen, mä tarkoitan lähinnä 40 ylöspäin, että nämä on jatskappaleita. Niin. Ja ne suinkaan mitään jatskappaleita, mitä me soitetaan, nehän on musical-kappaleita, filmimusiikkia, mutta että ne soveltuu jatsikäsittelyyn, se on eri asia. Että eihän niitä välttämättä tarvitse edes osata. Aivan, joo. Tämä on mielenkiintoinen juttu, että mä jotenkin niin kuin näen tämän asian sillä tavalla, että ja itse asiassa kyllä se sopiikin tähänkin keskusteluun, että se on se kulttuurikysymys eikä geenikysymys, vaan se kulttuuri, missä sä elät, mitä ilmaa sä hengität. Jos ajatellaan jotakin Sylvester Aholaa, joka silloin aikanaan tuli Englantiin ja josta tuli ylivoimainen trumpetisti sinne saarivaltakuntaan, niin että muusikkojen liiton säännötkin, jotka esti ulkolaisten paikan ryöväyksen, niin kumottiin vasta 3 vuotta sitten, joka oli Aholan aiheuttama. Eli ja täysin suomalainen kaveri. Joo. Eli sillä mun mielestäni niin sillä ei ole paljonkaan tekemistä, mutta sen sijaan sillä on paljon tekemistä, että sä imet sen asian niin kuin riittävän varhaisessa vaiheessa. Kyllä. Itseesi, jolloin se muodostuu sulle elämän tavaksi taikka elämän muodoksi. Sellainen rytmikäsitys ja sellainen sointukäsitys ja sellainen viehtymys, niin kuin sä käytit tuota sanaa, tätä muunteisuutta, että alkaa arvostaa niin kuin tämmöisiä asioita, niin se on kulttuurikysymys eikä geeni. Ja sitten hyvin pitkällä kulttuurikysymyksenä lienee myöskin ympäristön joko sallivuus, taikka kielteiset asennot, jossa nimenomaan niin kuin yritetään ohjata johonkin, jolloin pitkän aikaa niin kuin kasvuvaiheen aikana sitten välttää sitä ja myöhemmin kenties huomaa, ettei edes saa sitä kiinni. Joo. Tämä on mielenkiintoinen asia siltä osin, että Lintuniemen kanssa keskustelin kerran yhden hänen spiikkauskeikan jälkeen. Hän oli
kertonut erilaisia jatsjuttuja ja muuta liittyen tähän, koska se oli DDT ja swing bandi, kun oli liikkeellä. Mä kysyn häneltä sitten, että mistä johtuu tämä sinun niin kuin jatsivastaisuus? Kun niin. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä kuulen sun niin. puhuvan niin. mitään tästä. Yleensä sä puhut niin. Mozartia ja kaikkea niin. tää ja tätä niin. roska ja hömppä ja tuommoista niin. osa. Niin. Mitä mä nyt on katsella sun juovuksissa olossa, niin sun suurin rytmillinen reaktus ilmenee jossain tulipunaruusujen tahdissa. Niin. Että ei se nykään niin hirveän kehittynyttä tunnu olevan. Niin. No hän otti sen oikein. Me istuttiin pari tuntia keskustelemassa, jossa hän totesi nimenomaan, että se ehkä rehellisesti sanottuna kuvaa sitä, että hän aloitti liian myöhään kokeilut tämän meidän puolelle ja huomasi niin. surkeasti epäonnistumansa ja käänsi kelkansa sen takia, että totta kai niin popolle toi uploadit täytyy jostain suunnassa. Joo, aivan. No, taas kerran tullaan. Mutta hän kuitenkaan ei oikeasti suhtautunut negatiivisesti tähän asiaan, niin. mutta se oli punainen vaate siltä osin, että se merkitsi hänelle epäonnistumista. Aivan, joo, siinä tuli tämä henkilökohtainen katastrofi. Joo, tämä on tämä on kyllä mielenkiintoinen kysymys, koska niin paljon elätetään semmoisia myyttejä, että me emme niin kuin pystyisi kulttuurimme takia tähän. Ja kyllä siinä tietysti paljon perääkin on, koska saksalais-venäläinen musiikkitraditiohan suosi lähes päinvastaisia asioita. Se suosi mollia, kaihoa, sentimentoa, ykkös-kolmoskorostusta, marssityyppistä Joo. korostusta ja näin. Niin verrattuna sitten anglosaksis-amerikkalaiseen musiikkitraditioon, jonka pohjana on kakkonen, nelonen ja kepeys ja ennen kaikkea tietysti sitten blues, joka on. Se oli muuten yksi syy, miksi meillä mentiin niin hitaasti eteenpäin, ja sama syy on muuten Ruotsissakin, miksi siellä on niin särmätöntä se musa, että meille ei tuotu tänne, ei ehtinyt tulla bluesia riittävän ajoissa. Niin. Sen puuttuminen näkyy vieläkin. Meillähän se alkoi vasta oikeastaan Häkä Katso oli ensimmäinen, jonka soitossa oli jossakin määrin, joka oli tajunnut niin kuin, mistä, ja sitten joku Boris Levasti ja nämä, jotka tuli silloin, niin ne rupesi tajuamaan, että tässähän on se erikoispiirre. Niin. Ja sekin käsitettiin sitten vielä matkan varrellakin väärin, että kysymys oli niin kuin traditiosta, joka pohjautuu sen kansan elintilaan ja elintasoon ja elämän ongelmiin ja tämmöiseen, mutta musiikillisestihan kysymys oli siitä skaalasta. Joo, ja mä en tiedä tarkkaan miten se oli, mutta liekö se joku semmoinen, että siellä oli sen verran paljon enemmän ääniä tuossa, oliko se jotain peräti 17 ääntä oktaavissa tai jotain tämmöistä, niin, jossa niin. tuli näitä blue noteja joukkoon ja tässä tuntuu välillä niin kuin olisi unohtunut nämä blue noteien niin merkitys pitkälle ennen kuin nyt rockpuolella on taas niin kitaravenyttäjillä tullut, mutta aika pitkään sovituksen ja pianosoiton kautta on tullut, että se astikko olisi Aivan. Se on pieni ero, mutta elävä. Elävä ero, joo. Joo, Eki Lindström hän on tämän käsittänyt hyvin, koska se on Blue Note, hieno Blue Note kokoelma tämä ranskalaiset korot. Niin on, ja kun se soitetaan oikein. Nimenomaan oikein. Siinä on kaikki mahdollisuudet. Siinä on kaikki mahdollisuudet, joo. Joo, se on kyllä tästä Suomessakin vielä hyvä tulee. Meillähän on tällä hetkellä ihan erinomainen taso, kun vaan Sibis huomaisi pitää tämän blues-tradition. Siis ne kurssit täytyisi olla semmoiset, että sillä tavalla tehokkaat, että nämä kundit ei pääsisi unohtamaan sitä, mistä tämä musiikki on. Kaikki tämmöinen kurssiluontoinen, pitkiä kurssia tämmöistä, niin ongelmana on aina se, että miten täyttää koko tämän ajan, jolloin hyvin äkkiä kaikki tämmöinen toiminta menee suoritussysteemiin mukaan, kuka soittaa enemmän ääniä ja kenellä on eniten rekisteriä ja kaikki tämmöistä. Se on helppo tie ja se on
se on yksi tapa mitata, mutta kunniats ei ole sillä lailla mitattavissa oikein, että kuka on nopein ja muu, vaan se voi olla, niin kuin yhdessä arvostelussa Kont Kandolin levyssä oli sanottu, että hän toki on maailmanhistorian, musiikkihistorian päässyt jatsin puolella vähemmällä fraasimäärällä kuin 8, mutta silloin herra Paratko on tiennyt, miten niitä käyttää. Joo. Kerrotko kuule nämä 6 ja 7, niin kerro itsestäsi ihan ton mukaan. Mä en kysy sen enempää. Tässä on nämä kaikki, ja sullahan tätä puolta on hirveästi, niin että meidän nauha varmasti. No okei, okay. Ammatin puolesta, niin pääammatti tällä hetkellä on kyllä taas jälleen soittaja. Se oli pitkään oli kirjoittava, säveltävä, sovittava, mutta tänä päivänä se on enemmän soittaja puolesta, niin että on vaikea sanoa, mitä varsinaisesti olisi sivutoimi tässä. Sivutoimet on musiikki rintamalla kyllä nämä muut tehtävät, ohjelmamyynti, mikä pakosta tulee, siis oman bändin myyminen. Verottajan kanssa ei tule toimeen, jos ei noudata niitä kaavioita, mitä on tottunut siihen. Samoin mulla on elektroniikkatuonti, joka perustuu kuitenkin nykykeinojen, MIDI-soittimien ja muiden tietokonepohjaisten systeemien rahoittamiseen, myöskin valtion vaatimusten mukaisesti, koska tätä alaa on aina kohdeltu hyvin skeptisesti ja katsottu, että välineesti on joku semmoinen, joka on enemmän leikkikaluihin verrattavissa olevaa. Eli susille täytyy huutaa susien tavalla. Kuitenkin periaatteessa olen kaikilta osin, kaikki toiminta tähtää tähän musiikkisysteemiin. Ja säveltäminen ja sovittaminen tuli hyvin varhaisessa vaiheessa mukaan jo Lovisassa. 14-vuotiaana tein ensimmäiset kokeilut sillä sektorilla. Tuli jo kerrottu, miten sitä sen takia keräsin näitä soittajia suorittamaan koesoittoja ja muuta. Ja siinä samalla tuli tämä opetustoiminta aloitettu, koska oli pakko opettaa näitä ihmisiä. Myöskin sitten tyypillinen piirre mulle on, että mä oon äärimmäisen laiska, mitä tulee niin kuin systeemien laatimisen, apusysteemien, mitä on ne sitten soittamisen puolella tai soinnuttamisen, sovituksen hahmottamista ja kaikki, niin mielestäni pitää yrittää löytää se piste, mistä kaikki lähtee, eikä suinkaan lähteä analysoimaan kaikki seuraukset, koska nimenomaan seurausten analysoiminen vie hyvin helposti siihen, että fikseerautuu johonkin. Jos lähtee hyvin usein jostain keskeisestä pisteestä äänimaailmassa, sointurakenteluissa, rytmikäsittelyissä, miten se vaan onkaan, että on yksinkertainen malli työkalulaatikossa, mihin voi verrata, niin pysyy mieli mahdollisimman avoimena vastaanottamaan uusia vaikutteita ja näitä metodeja mä oon yrittänyt opettaa. Metodi on oikeastaan vaarallinen sana, koska se viittaa vähän koulukuntiin ja tämmöisiin fikseerattuihin rakenteisiin, mutta faktillisesti on kuitenkin olemassa määrättyjä akustisia ilmiöitä, jotka tietyn raamin sisällä on peruslaatua olevaa. Esimerkiksi dominantti 7 purkautuminen duuriin tai molliin on yksi tämmöinen, joka on sisäänrakennettu ihmisissä. Monen monta kertaa sen huomaa lapsista, jo mun nuorin tytär pienestä pitää, niin oli yhtä laiska kuin minä, eikä opettelu ukkonouvaa loppuun asti. Eli se oli aina näin ukkonouvaa, sitten pieni miettimispausi. Oli kunnon mies, taikka niin. Oli kunnon mies, joo. Oli kunnon mies, oli kunnon mies. Koko ajan kuuli, että siellä oli tämä dominantti septemi, ja hän taatusti ei 3-vuotiaana tiennyt mistään dominantti septemeistä mitään. Eli tämä länsimäinen musiikkikäytäntö on kyllä hyvin pitkälle semmoinen, että tietokone tuossa päässä
sanelee nämä ehdot, mutta sen, sitä vastoin sillä on hyvin paljon mahdollisuuksia koristaa, muunnella ja tehdä kaiken näköistä soinnulle. Ja etenkin silloin, kun mä yli 10 vuotta tein kauheassa hengenhädässä kivikasvoille musiikkimaailmansa, jossa käytiin kaikki maailman musiikkityylit populaaripuolella läpi ja eri vaiheet, huomasin, että näissähän on hitto vielä aivan samat jutut, että ei ole olemassa hienompia ja huonompia musiikkilajia soinnutuksen nähden. Ja tämä oli aika niinku semmoinen avartava homma, että on se musiikkilaji mikä tahansa, niin ne perusajatukset, jos se aikoo kohdistaa kuuntelevalle yleisölle, on aivan kriteerit aivan samat. Joo. Ja jopa niinkin, että kun poiketaan näistä, niin täytyy osata ne silti, jotta ei hyppää niin kuin tyylittömästi sisään väärään kelkkaan. Eli tähän on perustunut sitten ne lukemattomat seminaarit ja tämmöiset, joita mä olen pitänyt enemmän kiinnostuksesta ja rakkaudesta tähän aiheeseen, kuin se, että se olisi mikään varsinainen ammatti, ansio. Saan siitä jotain, mutta sitten siihen liittyy myöskin toinen itsesuojelutekijä, on se, että mitä enemmän itse antaa pois, niin sitä enemmän täytyy hankkia tilalle, koska vaarana täällä on aina se, että askel lyhkenee liian paljon. Meinaatko, että tyhjentymisen vaara on? No, tyhjentymisen vaara nyt ei sinänsä varsinaisestikään ole, jos pitää huolen täydennyksestä. Ja nimenomaan täydennys on se, että näkee, mikä on oleellisin, että pystyy nopeasti analysoimaan uusia asioita. Esimerkiksi tyypillinen meikäläisen selittämistapa on tämmöinen. Monenko osaa voidaan yksi tahdinisku jakaa, jolloin siinä tulee kvintoolit ja ties mitä mieleen, kun ajattelee sen liian monimutkaisesti. Mutta faktillisesti se voidaan jakaa kahdella lailla. Tasaan, tik-tak, tik-tak, tiki-taki, tiki-taki. Tai jäkäti, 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 jäkäti. Aivan oikein. Ja kaikki muodostuu joko tai. Ja tämä jäkäti-homma on se perusjats ja se mikä meillä on. Nämä on lapsellisia selvityksiä, mutta sointupuolella mä opin yhden aivan rautaisen asian tältä ainoalta viihdekirjoittajalta, mitä meillä oli 50-luvun, 60-luvun taitteessa, eli Sten Dukander, Enzio Costa, jonka mulla oli onni, koska se oli naimisissa mun koulukaverin siskon kanssa, niin mä roikun sen takin liepeissä, kun se tuli Lovisa, ja hän näytti sitten täällä Helsingissä mulle erilaisia juttuja, joista mä en ymmärtänyt yhtään mitään, kun mä kuulin, että hän saa soimaan, mutta ne muut ei. Joo. Niin sitten hän sanoi yhden asian, mitä mä pidän ohjenuorani koko kirjoittamisikäni. Pidä huoli, että avaimenreijän ympärillä pianossa, sä muistat heti missä se on. On oleellinen informaatio soinnusta. Joko kolmisoinnun, nelisoinnun muodossa tai oleellisen obligaaton muodossa, joka basson kanssa muodostaa obligaaton. Jonka jälkeen sä voit jättää vaikka tyhjää kilometriä, laittaa sinne ylös jotain, niin se kuulostaa suurelta, mutta jos sä jätät sen asian pois, niin se ei soi mitään. Se ei soi ollenkaan, ja se on kitara tai mikä tahansa. Tämähän osas kyllä. Joo, mielestäni pitää olla tämmöisiä yksinkertaisia ohjenuoria, joita kuitenkin on niin kokeiltuja, että ne ei ole sellaisia, että ne periaatteessa sitois, vaan ne on tarkkailulähtökohta. Ja jos se puuttuu ja korvat todella kokee, että tämä soi kuitenkin, niin on ainakin joku referenssi tietää, että onko se sama vai onko se erilaista. Tätä on hyvin pitkälle voitu soveltaa eri sektoreihin. Tässä on aina ollut hämärätä, että miten nämä nuotit luetaan näissä jatsissa. Kaikista surullisintahan on, että suurin osa big bandista yrittää soittaa jatsia nuotista. Nehän pitäisi kuunnella yhdessä, miltä tämä pitää kuulostaa ja sitten lähtee. Tämä on ollut taas yksi sellainen aihe, josta olen käsittellyt. Radio- ja TV-työhän oli se kulmakivi, joka salli ja sen, että ryhdyin soittajaksi. Niin. Mulla oli se onni
ryhtyä niihin aikoihin juuri, jolloin on TV tuli, levytykset tuli enenevissä määrin, että todella tiesi saavansa elantonsa jo sahkerasti. Ja tilannehän ei ole tänä päivänä sama. Päinvastoin on lievä huoli siitä, että nyt koulutetaan todella hyvin muusikoita mihin työhön. Niin, aivan. Sitä kautta niin kuitenkin niin sai kontaktia ulkolaisiin soittajiin, huomasi, että heidän pulmansa nyt on jokseenkin samanlaisia kuin meidän. Osaaminen ei ole kiinni tästä suomalaisuudesta, vaan se on kiinni siitä, että on jotain sanottavaa ja että on kirkastanut sen osaamisensa niin, että se sanottava on jossain muodossa. Joo. Nämä kansainväliset esiintymiset niin on lähinnä tietysti ollut erilaisia semmoisia heittokeikkoja maihin, radion tai jonkun muun semmoisen lähettämänä, mutta asia, josta vähemmän tiedettiin ja osattiin edes käyttää, oliko Ronnie Crankin bändin aikoihin, jossa Lollon oli Lili Jörgen Petersen ja Rauno Lehtinen mukana puhaltajassa, niin me vähintään 3 viikkoa per vuosi esiinnymme ruotsalaisille Ruotsissa, siis ei suomenkielisille. Näillä Volksparkenille ja semmoisissa paikoissa joskus jopa 2 kertaa vuodessa hyvällä menestyksellä. Yksi niin kuin kohokohtia koko tässä systeemissä oli joskus 61 paikkeilla, kun jos muistan oikein, niin me oltiin Falsterbussa ja torstai-ilta ja järkkäri hirveän snarkkana siitä, että tuleeko tänne ihmisiä ja tuolla on hirveän hyvä orkesteri 15 kilometrin päässä. Ne. Puoli kymmenen maissa tuli järkkärin veli polkupyörällä ja huutaa pitkän matkan päästä, että siellä on 19 lavalla ja 18 tanssimassa. Ja meillä oli 2500 ihmistä ja 2000 olisi mahtunut sinne lavalle. Mä utelin sitten, että mikä bändi se on. No jotain nekereitä ne on. No mikä se nyt on? No mikä se oli? Quincy Jones. Oho. Sitten minun on käynyt toisin tässä populariteetissa. Mutta se kuvaava sen ajan hengellä myöskin, että soittajat on kautta aikojen ollut jokseenkin kykenemättömiä hoitamaan markkinointinsa ja PR:nsä. Samoin kuin samalla bändillä soitettiin toisessa äärilaidassa letkis, eikä vedetty mennä muualle. Että se oli koko musiikki-ilmapiirille semmoinen, että on ihan tässä nyt mitään, tai tehdään jotain kivaa. Kyllä. Ja sitten me kansainvälisistä esiintymisistä ehkä tärkein kuitenkin mun omalta osalta oli 83, kun olimme Sarpilla Swing Bandin kanssa Sacramento Jazz Festivaaleilla, jossa levyn perusteelta meitä skipattiin, mutta levyllä oli yksi hupiraita, jossa me soittiin trumpettia ja Pelle Näätänen soitti basuna, niin sulta tulkaa sillä bändillä. No, ja mehän mentiin sillä bändillä sitten soittamaan sinne ja mä harjoittelin intensiivisesti rupista trumpettiääntä 3 viikkoa ja sain sen kuulostamaan suht vakuuttavalta ja opettelin muutaman klassisen. Ja. Ehkä 5-6 biisi oli, jolla me aloitettiin. Ja. Ne esiintymiset oli aina 1,5 tuntia. Ja niitä oli sitten 3 kertaa päivässä ja siellä oli 100 bändiä, että joka puskassa suunnilleen oli teltta, missä esiinnyttiin. Ja mähän sain valtavaa mainetta siitä syystä, että me aloitettiin aina trumpetilla ja sitten kun kappaleet loppu tai mä väsyin, niin mä soitin klarinettia tai tenoria, niin sä oot jumalauta, on hieno tenoristi ollakseen trumpetisti. Se on niin kuin ihan nurinpäin. Ja aivan nurinpäin, mutta vaatihan se tietysti vähän sen semmoinen, että hetkeksi niin kuin rukeilu ylhäältä voimaa, kun on 10 000 ihmistä käy pääkonsertissa moottoritien alla ja ennen on ollut maailman huippustaroja ja jälkeen on, että sinne vaan. Ja sekaan vaan. Ilmeisen hyvin se koko homma meni, ja koska meillähän oli kuitenkin määrättylainen uusi ilme, koska tuolla komppipuolella oli kuitenkin swingin päin oleva komppi, joskin se oli tyylipuhdasta keksiä. Ja perin paljon muita semmoisia juttuja ei ole ollut, hyvin pitkälle myöskin johtuen siitä, että mä en ole koskaan myöskään itse osannut PR:ni hoitaa.
tämä ei ole katkeruus, jos mä sanon näin, koska mähän olen itse valinnut osani, mutta mitään merkittävämpää mainintaa niin kuin julkisesti mun soitosta, että menikö se oikein vai eikö? Mä olen luottanut siinä, että se meni oikein, mutta olen katsonut, eikä se nyt niin ihmeellistä sitten ole, kun ei kukaan sen kummemmin sano. Mutta vasta sitten tuossa 10-15 vuotta sitten, kun rupesi olemaan yhteistyötä ulkolaisten kanssa, niin sain jonkunnäköisen varmistuksen siitä, että soitin hyvin. Mikä tavallaan niin kuin tuli 15 vuotta liian myöhään ansiomielessä ajattelen, niin. Mutta tietysti egoa jollain lailla siinä hehkotti, että esimerkiksi just tuonne Antti Sarpilan sen opettajan bändi, missä niin. Oli Batch Maes ja muuta, joo, niin joo. Kun nyt kehoi, että mä oon maailman parhaimpia Chicago-tenoristi. Niin tosi mun täytyy niin sanoa, että mä en tiedä millainen Chicago-tenoristi on, mutta ilmeisesti se, ja sanoinkin herrolle, että lentokoneita kulkee tässä päivittäin Amerikkaan, mutta he sanovat, ikävä kyllä vaan ei ole kuulijoitakaan. Joo. Elikkä sanotaan niin kuin leikkimielisesti se, että jos harjoittelet sen sanottavasi siihen valmiusasteelle, että se kuulostaa helpolta, niin se myöskin hyvin helposti täällä on aina mielletty, että se on heppoista. Että se ei ole, siinä ei ole. Sama juttu niin kuin Antti Sarpilla, joka on yksi Euroopan parhaimpia klarinettistia, jos ei se hyvin rankattu Amerikaskin niin. Sillä stailillä, niin se nyt on vähän jotain semmoista liruttelumista. Kun se on kontrolloitavissa, kun jokainen kuulee pienimmänkin heiton rytmisesti tai soinnillisesti. Se on kaikista vaikeinta. Mä voin laulaa sulle saksasti huuhaa ja niin, että mä saan mitä tahansa niin kuin aikaiseksi. Kun sä et tiedä, mitä mä teen. Möyrytä friitä vaikka kuinka joo. Kyllä, sen pystyy, jos on jonkunnäköinen jäsentelytaito, jo tommonen, sä huijat sille. Mutta esitäpä C-duuri sointoon muutama väärä ääni ja sanoo, että toi kundihan ei kuule. Joo. Nää on semmosia asioita, johon on joutunut tietysti asennoitumaan, mutta koska ei ole pakosta joutunut panostamaan nimenomaan tähän jazzmusiikin puoleen siinä ambition mielessä, niin nämä ei ole ollut päällimmäisiä. Mutta mä voisin kuvitella, että se olisi ollut mulle hirveä vateloa, jos mä olisin katsonut, että mä satsaan jazziin ja yleinen ilmapiiri olisi, no se toi nyt liruttelee. Joo. No, onneksi Suomessakaan Anttia ei sillä tavalla niin kuin yleisesti arvioida, että korkeintaan Hauru ja kumppanit niin kuin katsoa, että kysymys voi olla liruttelusta. Mutta meinaan, sehän on hirveän oireellista, jos ne on semmoisia pahvikorvia, ettei ne edes kuule, mikä on oleellista. Että siis toisin sanoen, että ne arvostelee sitä, mitä tehdään, eikä sitä, mitä he toivoisivat, että aivan, joo. Se on minusta jo, niin kun, se on jo ammattitaidon puutetta potenssissa 2-3. Mutta ottamatta sen kummemmin kantaisi, eihän se mikään tärkeä, mikään asia ei ole niin tärkeä, että se nyt se niin kuin seisoisi ja kaatuisi, mikään niin, arvostelu. Detaljit ei ole tärkeitä, vaan kokonaisuus on. Mutta se vaikuttaa suuresti mahdollisuuksiin niin kuin elantonsa saada, kun jos siellä niin kuin ei edes arvioida sitä, mitä sä teet, vaan sitä, mitä ne toivoisivat, että sä teet. Aivan, joo. Mä luulen, että mietitään tämä yhteiskunta ja tämä jatsin tulevaisuus joko toiseen kertaan, taikka, koska meidän tämän nauha loppuu. Ja tässä on nyt tullut semmoisia asioita, joita ei ole tullut keneltäkään muulta, että me voitaisiin itse asiassa niin kun, säilyttää tämä niin kun tämmöisenä jatsfilosofisena keskusteluna. Ja katsotaan sitten, että jos tarvitaan, niin palataan vielä uudelleen. Okei, asiaan. Kiitos. Tämä oli niin kuin, tätä ei viittisi enää niin kuin tämmöisillä kategorioidulla kysymyksillä rasittaa tätä keskustelua. Okei. Kiitos.